Hyvä, että jos päästäis käsiksi mun kortteihin. Pitää rikkoa lasi. Pitgelt? Voisiko me tehdään joku? Joo, ehdottomasti. Se on niin badass looking card. On. Onko se komia vielä? Mä en muista, oliko toi komia? Ei oo. Eiku on komia. No ei ihme. Haluatko kattoo sitä lähempää? Joo. Ihan mä laitoin ne avaimet. Hyvä, että jos päästäis käsiksi mun kortteihin. Pitää rikkoa lasi. One eternity later. Nyt mä tajusin pikkutasku. Tää pitäisi olla ihan minttu, silleen, että ei pitäisi löytyä mitään vikaa. Ja mä teen treidit 80%, jos on ok. Okei, mä ainakin Reikku mua kiinnostaa. Zapdos vois kiinnostaa. On Blaziken X kiinnostaa. Mä price checkkaan nää nopea ja sitten... Sulla on taas lista päällä. Mä katsoin näiden kuntojen perusteella arviot niistä. Sulla on? No mä luotan sun arvioihin. Ne on ihan fine. Se on vielä parempi. Itse asiassa, tiedätkö mitä? Me vedetään Blaziken ja Rayquaza. No yhteen 75, 80 siitä on 60. 60. Tasadiili. Eli nää. Noin kaikseen maksaa sulle tosta 25 €. Se on diili. Erittäin hyvä diili.